entinen kansanedustaja Roosa Meriläinen, miksi äänestää Mari Puoskaria eurovaaleissa? Mä just tuossa jaoin kadunkulmassa Vinon Pinon Marin mainoksia. Oli tosi helppo sanoa kaikille tyypeille, että tässä on niinku kerrankin nuori ehdokas, joka on myös kokenut, että ei tarvitse niinku sillai sikaa säkissä ostaa. On niinku aloittanut riittävän aikaisin, että alkaa näyttäjä olla ja että helppo mainostaa hyvää. Entäs asiapuoli? Mari on lähtenyt liikkeelle kampanjasloganilla ilmastonmuuttaja. Miten itse näet kokeneena poliitikkona, kuinka helppoa esimerkiksi lobbaamisella on vaikuttaa jääriin, jotka eivät usko ilmaston muuttuvan? No kyllä sitten Mari, varsinkin kun on diplomi-insinööri vielä, niin joskus tuntuu, että miesten on helpompi kuunnella. Kun on riittävästi faktaa taustalla, niin uskomattomankin jäärämäiset ja änkyrämäiset tyypit, kun ne saa pysähtymään, niin kyllä fakta-argumentteja kuitenkin uskotaan, että ei mun mielestä tarvitse toivoton olla. Kyllähän nykyään ne ihmiset, jotka väittävät, että ilmastonmuutos ei ole totta, niin alkaa olla pieni vähemmistö ja enemmän sitä hörhösektoria, että kyllä nykyään liike-elämä ja myös kaikkien puolueiden poliitikot tunnustaa sen, että ilmastonmuutos on totta ja se on vakava uhka ja toimenpiteitä on tehtävä.